luetaanko tää seuraava? Moikka! Pikkuhiiri ei saa unta, sillä tuttu ja turvallinen koti tuntuu nukkumaan menoaikaan täyttyvän ihan kummallisista äänistä. No, kuuntele vaikka itse. Nyt vuorossa Satu, pikkuhiiri ja yön äänet. Kuuli noussut. Yö oli hiljainen. Ja pikkuhiiri oli puoli unessa. Yhtäkkiä kuului ääni. Pitkä, voimakas ja värisevä huhuilu. Mikä se oli? Pikkuhiiri parahti jo täysin hereillä ja puristi tiukasti peittoa. Mutta sitten se kuuli pimeässä toisen äänen, tasaisen tikityksen. Tik-tak, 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 tik-tak. Pikkuhiiri ryömi vuoteesta ja hiipi varpaillaan ulos huoneesta. Sen sydän jyskytti kamalasti. Ulkona tuuli humisi puissa ja ravisteli kiukkuisesti niiden lehtiä. Eteisen ikkunasta kuului kirkas ja kirpeä, ujeltava, kihisevä, viheltävä ääni. Mitä nuo kaikki äänet ovat? Pikkuhiiri henkäisi ja pinkaisi alakertaan niin nopeasti kuin pystyi. Kun se kyyhötti yksin keittiössä, se ei voinut uskoa korviaan. Jokin märkä, napsava ääni kaikui lattian rajassa. Se on kummitus, pikkuhiiri vinkaisi ja pujahti piiloon astiakaappiin. Kuuloisti kirkkaana ja mustat varjot häilyivät pikkuhiiren ympärillä. Se kuuli kitisevän äänen, natisevan, kirskuvan, rahisevan äänen. Se kaikui hyvin voimakkaana ja tuntui tulevan joka puolelta. Kummitus tulee ja vie minut, pikkuhiiri uikutti. Se kipitti portaat ylös niin nopeasti kuin pääsi. Ja sukelsi peiton alle. Mutta sitten tuli kaikkein pahin ääni. Kaliseva, rämisevä, koliseva ääni. Ja se tuli suoraan pikkuhiirtä kohti. Klonk, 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 klonk. Silloin vapiseva ja värisevä ja hytisevä ja tutiseva pikkuhiiri päästi aivan oman ujeltavan äänen. Ui! Samassa äitihiiri syöksyi salaman nopeasti huoneeseen. Mikä hätänä pikkuinen, se huudahti. Kuku, kummitus, pikkuhiiri vikisi. Se pitää hirveää, kovaa ääntä, kuuletko?
minä kuulen pöllön huhuilevan, äiti hiiri sanoi. Ja pienen kellosi tikittävän ja tuudittavan sinua uneen. Tuuli puhaltelee puissa ja toivottaa sinulle hyvää yötä. Ja keittiön hanasta tippuu vettä. Ja astiakaapin ovi narisee. Ja ikkunaruutu kolisee. Klonk, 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 klonk. Klang, klang. Äiti hiiri hymyili lempeästi. Ei siis mitään kummitusta, pikkuhiiri sanoi. En minä luullutkaan, että olisi. Äiti hiiri peitteli pikkuhiiren ja halasi sitä, kunnes sillä oli mukavan lämmin ja uninen olo. Nukuhan hyvin, näe kauniita unia, hiljaisessa yössä ystävien kuvia. Se lauloi lempeästi pikkuiselle. Ja pian koko talossa kuului vain yksi ainoa ääni. Pikkuhiiren hyrisevä kuorsaus.